veilto. Että taas vaikuttaa sille, että olisi semmoinen hyvä klautsesin keliini tyyntä kokkellaan. Jäisikö ne pilvet hengailemaan silleen kivasti. Ihan hyvin. Nyt on tämä pilvenjahtelulaite, niin on Predator ja Bonza. 25 wattia. Ja ne sitten on, tein tämmösen sekoituksen ite. Uuni, omeno, mansikko. Ja tottava omenokin oli sillä seassa. Hirveen hyvä makuunen tuli. Ihan vittu ärsyttää, miten hyvää. Pitäisiköhän tähän niin tarjota vähän enempi tehoa? Jotenkin on semmoinen hittaa oloinen tämä niin cloud chasing laitteeksi. Ja on tripperi, niin on ylitse vuotavainen. Vittu ylitrippaa koko ajan. Kokkilla. Hirmu hyvää. Tää pitää selkeästikin niin jatkoja vastaan. Vahvasti niin jää hengailemaan. Tai ei ole täydellinen vielä. On tuulenvire, ei ole täydellinen lähellekään tämä keli. Tässä tullaan ihan uusi ulottuvuus, niin kuin pilvenjahtailu on tämmöinen. On niin kuin pilvenjahtailu ja sitten on pilvenjahtailu, kelinjahtailu. Tullaan niin uusia ulottuvuuksia tähän harrastukseen. Mikä on aina hyvä, pysyy niin virkeänä silleen, kun on uusia juttuja. Kokkeillahan laittoa enempi tehoa. Tämä on ihan kiva modi tämä Predatori, mutta minun mielestä tässä on semmoinen pieni vika,
tai semmonen huono puoli, että tota, mä ei minun mielestä ihan niinku sitä teho välitä tuonne tripperille, mitä tähän sijäätte. Mä oon hivenen niinku epätarkka. Okkeilas 10 wattia risse, 95 wattia. Lämpimämpänä tullo ja makua ehkä vähän lissi. Kyllä se ehkä vähän paremmin reagoi, mutta ei silleen niin kuin pitäisi 10 wattin lisäksi. Joo. Pieni tommonen hentonen yskäsy tuli. Tota. Ihan hyvä cloud chasing keli, mutta ei lähellekään täydellinen, että semmonen, jos annettais sille pisteet 0-5, niin semmonen 3.2. No en tiedä, 3.5. On se kuitenkin sen verran hyvä. Jääpi vähän hengailemaan tuohon, mutta sen verran voimakas vire kuitenkin, että se vähän niinku joutuu hakemaan tuota, että mihinkä suuntaan puhaltaa, kun että se niinku vähän vastatuulle mennä, että se pikkusen edes jää hengailemaan. Tämä on hyvin, hyvin helvetin tieteellistä tämä pilvien jahtelu. Kauas pilvet karkaa. Sykkeen höyrys.